No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 07 ja nyt jatketaan tätä Resident Evil 7. Sori, kun ei oo tullut näitä niin aktiivisesti, mutta mä yritän nytten pistää tai tähän näitä aktiivisesti. Että jos haluatte näitä aktiivisesti, muistakaa, että tykkäys tähän videoon ja Sara vaan kubi heittelee noita. Kyllä sä voit puhua ääneenkin. Niin, viimeksi me tultiin sinne, missä... Terve! Oli tommosia ötököitä. Mä mietin mikä toi suhina oli. Niin tää oli semmosia niinku me löydettiin Solid Fuel. Niin me tota Sara mainitsi, että me voidaan tähän lieki heitin. Ja tälleen mä hiilaan kyllä itteni nyt ihan täyteen. Siitä syystä, että mä en kuole heti noille pistoksille. Ja tossa on tommonen pesäke. Tohon mä en nyt en viiti koskee. Ja no, mä nyt nopein tsekkaa, että missä siksi mä täällä tietoin. Se on niin outoa katsoa tätä nyt, kun sä pelaat, kun mä viime aikoina mä katsoin sen Jacksepticeyn läpi pelun tästä kokonais. Mä olisin, että miten sä oot vasta täällä? Koska mä oon pelattaja ja sun pitää saada painossa, mä oon pelattaja tänne nopeammin. Täällä ei oo mitään. Häh? Ei mitään. What the... Mitä? En sanonut mitään. Sä nyt sä et pose. Ei. Sanoit, kun mä ei kiinnosta. Niin. No, fuck you then. Niin. Joo. Mitä täällä on? Psychos. Simulants ja mitä täällä laatikossa? Mä vähän pelottaa. Saanko tätä laatikkoa auki? Saadaan sitä. Lockpick. Voinko mä vennää Psychos Stimulants jutut? Psycho. No en mä tiedä. It's a Psycho Stimulant. Eikö se ole aika hauskaa, jos sä olisit tarvinnut lockpickin siihen laatikkoon ja sit sä saisit joka laatikkoon? Mikä se tuli? Ötököitä! Jälkönä seuraamaan. Miten mä meen tosta? Juokset vaan. Eiku, tosta ikkunasta. Eiku, gunpowder. Niin mun pitää mennä oikeesti tosta. Pääseks tonne? Sulla on se kränkki. Älä vaan koska siihen ei poskata. Joo. Onks sulla se kränkki? Ei mulla mitään kränkkiä. Eiku aini, sori. Eikä mun pitää hakea joku kränkki. Mä menin sekasin. Eikä mun pitää hakea joku kränkki. Joo. Ja se kränkki on... That's gonna be a shitty time. Okei. Okay. Mihin mä menen tästä? Just run. Run, bitch, run! Tänne! Run, bitch, run! Perkele! Oli kiinni! Mä yritän! No niin. Hyvä poika. Kiit. Multa näitä on! Kaks. Mä oon väärä nappi! mitä kolme? Mä en osu näihin. Juoksi kamesta. Tässä on Old House Map. Onko näitä kaksi vaan? En mä saa laskea, hehe. Meillä on tuo kartta, sit mitä tää on? Mikä tää on? Mikä toi on? Mikä se on? That's fuel. Niin, mutta mulla on jo se, niin mä varmaan pystyn ottaa sitä. Niin, taas, no joo. Okei. Tässä oli se hämähäkki juttu. Mut sitä ei oo enää tossa. Mitäs täällä on? Tadaa! Okei, pystyn mä yhdistää jotenkin näitä. Combine items. Oh! Mä tein just tein liekin heittimen! Nyt sä voit polttaa sen ison pesän siellä ulkona. Niin, mutta mehän muutenkin vielä tarvitaan se crankki. Niin. Ja täällä. This is a yes. A backpack. Nice. Nyt tallennetaan tähän. Huh. Vitsi, meillä menee hyvin. Musta tuntuu, että kaikki onnistuu tänään. Kun venatkaa vaan vähän aikaa. Koputa puuta. Okei. Okay. What? Okay. Tähän voi jättää jotain tavaraa. Tarviiks me jättää mitään? Mulla on näitä. Mä otan nää. Tai näin. Ei ku... Otan ne. Combine items. Noin. Nyt me saatiin hiiliä. Tossa on tommonen bubbly head. Mut täällä ei oo mitään muuta. Niin. This is a safe room, Robert. Joo, joo. Ei paljon opaskaa.
Mua vaan pelottaa, että milloin kaikkea pelattavaa shittia tapahtuu. Äsken tuli saving. Kohta. No niin, taas löytyy tommonen. Mitä täällä? Oh nice. Nyt mä varmaan voin ottaa se, mitä mä äskenkin näin. Mut me ei varmaan tää hämähäkkijuttuja tarvita enää, vai tarvitaanko? En mä tiedä. Kyllä mä oon varmaan, joo. Joo, tarvitaan. Okei. Okay. Nope, nothing. Mutta voin katsoa Saran reaktiot silleen, wait a minute. Ei se ollutkaan mitään. Ai mitä? Ei se ollutkaan mitään, vaikka se oli vain toisella puolella. Niin. Eiks mä tullut täältä? Et. Mä tulin sieltä. Et tullut tuolta. Palta se, nyt palta se. Siis mä tulin tuolta kyllä, silloin, ennen, silloin viime jakson lopuilla. Tapaan ne kaikki! Burn! Burn! Bitches, burn! Onks se, milloin se on palannut? Tää ei palaa. No se palaa myös toiselle puolelle, ässi. Sekin. Vielä, mene sinne niin. Sinne niin. Mulla... Tapas se. Ah, terve. Kill it! Kill it with fire! No, se ei perkele palaa. No, ne taisi kuolla, koska ne öttiäisti jo. No niin, ja mä tulin täältä. Etkä tullut? Silloin, niin kun mä tulin tänne paikkaan. Ah, eikö niihin tulitkin jo? Niin. Ja tossa on tämmönen... Et mulla... Että mun ei mun mielestä tarvi mennä minnekään. Mä vaan tarvitaan tätä burner fuelia, että mä en viti ehkä sitä käyttää ihan hirveesti. Oh, en mä ehkä haulikon kun teikalla käyttää. Paitsi että tässä oven takana on ne yhdet kusipäät. Että mä nyt varmaan käytän niihin ne. No! Ne kuoli. Oh. Hyvä poika. Oh, shotgun shells. Tapa ne. Hans! Mulla on enää 8. Noita. No niin, saadaan hiiliä. Oh fuck. Joo! Ulos! Ulos? Oh. Kill that. No tapa. Mut kun mulla ei oo kut! On sulla! 8. Yhdellä lippaallisella saa 150. Nopea hiilaa ainakin. Leave me alone! Oh fuck, älä sano te... Ai saatana. Oh fuck, mä nyt poltin niitä vähän ees. Juokse nyt. Minä... Mitä mä teen? En mä tiedä. Bitch. Huu, I hate spiders. Hetkinen. Onks siinä oikeesti? Onks se oikeesti? Miten mä tapaan noin? No, voiks niitä ampua haulikolla? Koita. Voi näkee. Mutta... Menee vähän... It's a slow process though. Ja mulla ei hirveesti kuteja. Paskempi homma. Oh. Vielä muutama. 3 kuteja. Kyllä mun pitäis saada. Mun pitää vaan täällä... Aillakurilla noin saa. No ei ihan. Ehkä saa. Oot varma. Yes! Hienosti. Ehkä se kamera voisi pistää takaisin päälle. Aina. Burner fuel ja burner fuel. Paljon meillä on nyt niitä kuttuja? Meillä on 120. Tää on yksi lippallinen. Loistavaa. Okei, nytten... Onko se kamera päällä? On, on. Hyvä, hyvä. Nytten me mennään tänne. Palakaa! Mä aina saakeli säikää. Mä yritän, mun pitää yrittää... Mä aina, se ainakin... Polta se kokonaan. Joo. No. Onks tää, onks tää vielä? Mä yritän säästää näitä. Mulla on yks kuti enää haulikas. Oi, oi, ei. Only one shot. Ja yleensä... No, is it chance to blow? This opportunity is come. Once in a life. Mä kuulin oven. Liikkuvan. Wow. No se ei ole kovin mukava. Kato! Muikkeli! Muikkeli! Mitä answers? Mulla on koe huomenna, niin mun pitää tietää. Oh fuck! Tää on tää, kenen käsi katkaistiin ja siis sen tässä.
Pitäis mua oikeesti mennä sen perään. Onks mä kejä? Kato. Me voidaan sen hämähäkki juttu laittaa. Yeah. On se fiksu. On se fiksu. Noniin. Making progress. Täällä ei mitään muuta. Ei mitään muuta. Oh, lisää. Toivotaan vaan, että mun kudit riittää. Poltetaanko mitään? Joo. Loppuu kudit. Se taisi just... Ei ehkä... Ei sitä vielä pitäis. Fuck. Onko haulikko ollu? Ei mulla kuin yksi kuti. No tästä, mitä tapahtuu? Jaa! Ole hyvä. Oikeesti. Niinku just. Jesus. Kannattaa kuunnella. Sara välillä. Perkele. Mä tiedän, että mä oon katsottu. Solid Fuel. Solid Fuel. Onks se niinku... Mihin se... Teepä sillä keltaisella, kato mitä tapahtuu. Ai Solid Fuel. Ei. Tuo... Ja... Better view! Noniin, kaikki kirjoittaa Sara Perkele. Ette kirjoita Sara Perkele, mutta Sara on paras. No vaikka se. Oh Jesus Christ! Oh, jostais VR-ää! Mikä pois! Mut mä oon tyytyväinen, että se ei lähtenyt mun perään ja sä sanoit, että mene pois ja mä haluun mennä pois, mutta kun tää peli ei anna. Fuck man! Oh fuck man! Mistä te tuutte? Tuleeks nää sieltä ulkoa? Siin. Me hoitaan ne ulkotyypit eka. Ne hoitaa ne ulkotyypit. Mulla on kukki. Kaikkea paskaa nytte. Helvetti. Paljon sulla jäljellä? 50. Mä kuulen jonkun, sen naisen äänen tossa vieressä. Se kuuluu silleen Ja mä oon vähän pelottaa sekin. No. Pitää aina jättää kaikki saatana vuolitien. Mä olen nyt se hoidettu. Onko se pitää räjähtää ässi? Sori, pitää pistää muistiin, nyt oppi taas kudit. Mä oon huono kutien kanssa. Ja eti taas mua pistetään perseeseen. Kuulosti väärältä. Sillä on paljon lapsia. Mihin meinasit nyt mennä? Itkee. Mä kuulen hämähäkkeä. Mene siitä nyt. Ei sitä voi. It's jammed. No mitäs meinasit tehdä? Hei. Mulla ei mitään hiiliäkään. No kuolet sitten. Varovasti tosi. Jos se on siellä. Olisikin ollut siinä. Suljiks mä tää ove? No sulje, tyhmä. Et kuule mitään. Voiks tulla kesken tää? Ei mun mielestä. Olis aika tyhmä. Niin olis. Noniin, ja nyt meidän pitää taas settiä se spotti. Tässä menee hetki. Pitää panna X:ee. En mä tajunnu. Noniin, se otti aika helposti to. Pyörittelee sitä ja vaan rämpää X:ää. Mit? Arvaa mitä musta tuntuu. Yeah. Et se peli yrittää hoputtaa mut. Nope. No niin, nyt... Onks te... Otan tää... Kato valon laittaa. Otan tää kohta in. Älä. Ei vaan noin noin etäkät. Turpa oomatoja. Se joka pelaa tätä peliä VR:llä aika boss. Älä töki mua. Okei, me päästiin other side play. Joo, hienosti. Other plazen. Mä tiedän mitä sun pitää tehdä. Mä nyt tonne tarvii... Tota... Sinne vaan. Tähän tarvii niinku... Tota avaime. You tried to sneak up the second floor again, didn't you? Did you think I wouldn't notice even after what happened to Evelyn? Evelyn. Shut the fuck up. You just keep talking about some strange medicine. Kukaan ei koski minun salamisen. Sitä ei pyhänä ole tarin. Joo, sillä joku alttari. Eikö siinä lisää?
Okei, me ei haluta ehkä koskea se alttari. Kato, kindred. Mitä mä tein? Se hiljaus. Fuck. Söitsä se? Oli nälkä. Se on Raven. Aa, anteeksi. Niin, kun mäkin tiedän, sä et huomannut, vitsi sä oot paska tässä pelissä. Tässä on tämmönen, voiko me koskea tähän? No, mä tarvitsen sen kränkkiä. Me tarvitaan, mistä, musta tuntuu, että me ollaan lähellä kränkkiä. Aiko niin, se on siellä. Onko? On. Okei. Okay. Et sä muista, kun sä pelasit tätä peliä liian? Joo, muistan. Siellä on kyllä kiva, kun siellä on ihan saakelin pimeätä. Pistai, psä. Mä valitin koko ajan. No, kyllä. Tule tilaa. Me käytetään nää. No, sitten ehkä vaan tehdä luoteja kanssa samalla. Nää. Siinä on tommonen. Okei, mä haluan mennä tallennuspointtiin. Tai silleen. Onks toi iso hyttynä? On. Näettehän ko... On jo niin söpöä! Kuole! Oho, terve sullekin. Tapas. No, mä tapan. Okei. Sitten crankat sen vaan. Crank it up, crank it in. Ei, Mikki ei tykkää sitä viisi. Se ei ainakaan kuule mitään tuommoista kunnon kränkkäämistä toi muija. Ei. Ei kuule se... Niin, onko se vieläkin tossa? Siellä on jotain siellä kulmassa. Ammo. No, mitä mä nyt teen? Te paluoteja. Noin. Hienosti. Mä sanoin, jos mä kuuntelen sen. Älä nyt hoilaa sinne. Ori. Älä hoilaa. Älä hoilaa. Hei, tässä on boksi. Täällä on semmoinen, mitä meillä on jo. Se voi olla, no niin. Musta on, on. Meillä loppuu taas tilaa. Mut sä laitat sun aseita. Ei kun mä teen näin. Fuck you. Mä en jaksa kolikoita kerralla. No niin. Ja sitten me vaan... Älä syö sitä nytte. Noin. Mä en ainakaan kuule sitä. Purkana! Juokset! Vittu mä säikeen, älä lähde! Miten me päästään tonne? Säikeen. Mä nyt ainakaan nyt mene sinne! Minne? Sinne! Minne? No sinne missä se muija oli! Tyhmä! No mitä mä teen nytte? En mä tiedä, mutta tää loppus lakkas kuvaamasta. No... Kuvataanko mun puhelu? Ei. No ei sitten, kuvataan vielä ollenkaan. No vähän matka. Miten? Oh, se sanoi there you are. Mä nyt vähän tän loppuun tälle ilman facecamia. Okei, okay, joo. No niin, loppu tuo facecamia muutenkin taas kerran. Se on hyvä merkki lopettaa tää jakso. Mut tää jakso oli aika kiva, että saatiin tää hoidettu. Että joo. Et hyvin edettiin, että joo, mutta... jos tykkäsit, niin tykätkää tilatkaa kanavan, saa tää lisää. Mä oon Kossu 007. Moro, mä tässä venaan, että tää tallentaa. En mä tiedä, saanko mä tätä outroa kunnolla tähän tallennettua, mut joo, moro. Heippa. Löpyrehys.